Meillä täällä Joensuussa toimii Itä-Suomen yliopisto ja siellä on perinteen tutkimuksen laitos. Ja siellä ensimmäisenä perinteen tutkimuksen professorina oli juuri mainittu Anna-Leena Siikala, toisena oli Seppo Knuuttila ja kolmantena on Pertti Anttonen. Pertti Anttonen on meillä täällä tänään ja hän kertoo kulttuuriperintö ja perinteen tutkimus. Ole hyvä. Hyvät ihmiset, kiitoksia kutsusta tähän tilaisuuteen yliopiston perintöön tutkimuksen edustajana. Nyt minä jatkan tietynlaista elävää perintöä pitämällä tämmöistä jäykkää solmiota ja lukemalla esitelmäni paperista, että sekin on hyvin elävää sitten, että jos saatte toisin kuin äsken, että tämä ei ole niin sitten vapaamuotoinen, mutta toivottavasti kuitenkin sopii tähän tilaisuuteen. Tämä on aika eri lähtökohta kuin äskeisessä, jossa kartoitettiin sitä, mitä kaikkea täällä tapahtuu, ja todella paljon tapahtuukin. Ja nyt minä, kun olen yliopistossa, niin siinä vähän niin kuin vaan funtsitaan asioita enemmänkin sitten. Ja nyt minä funtsin sitten tätä perinteen tutkimuksen ja kulttuuriperinnön suhdetta. Perinteen tutkimus ja aineettomaan kulttuuriperintöön liittyvä toiminta kuulostavat hyvinkin läheisiltä. Kuuluuhan mun ääni? Okay. Kuulostavat hyvinkin läheisiltä aloilta. Varsinkin jos perinteen tutkimuksen katsotaan kohdistuvan sellaisiin perinteisiin, jotka ovat kulttuuriperintöä. Klassinen luonnehdinta perinteen tutkimuksen historiasta edeltäjästä suomalaisesta ja vertailevasta kansanruoan tutkimuksesta on, että siinä tutkitaan kansanperinnettä henkisenä perintönä, erityisesti kansakunnan henkisenä perintönä. Martti Haavio Kalevalan riemuvuoden kilpakeräysteoksessa vuodelta 1935 toteaa, tarkoituksena on kansan itsensä avoin saada tuleville ajoille säilytetyksi esi-isiemme henkisen perinnön viimeiset sirpaleet, jotka ovat vielä säilyssä kansamme muistissa. Siis muinaissuomalaisen sivistyksen rippeet ovat henkisenä perintönä, nykyisin sanoisimme kulttuuriperintönä. Melko samalla tavalla Jouko Hautala toteaa Suomen kansan hengenperinnön kansalliskokoelma teoksessa vuodelta 1957. Koko kansa mahdollisimman laajassa mielessä korkeimmista virkamiehistä ja oppineista tavallisiin maanviljelijöihin ja työmiehiin saakka jo varhain on tajunnut muinaisen hengenperintönsä unhoon vaipumasta pelastamisen ja sen tutkimuksen omaksi asiakseen, kirjoittain muistiin omaa ja omaistensa perimätietoa. Näistäkin esimerkistä näkee, että kansanperinteen käsite on erottamattomassa suhteessa käsitteisiin henkinen perintö ja nykyisin sanoisimme aineellinen kulttuuriperintö. Kansanperinteen arvo henkisenä perintönä paikantuu sekä kansanperinnettä ylläpitäneisiin ihmisiin ja ihmisryhmiin että meihin, joiden esi-isiksi nämä edelliset hahmottuvat. Kansanperinteestä ei voi juurikaan puhua ilman sitä arvoyhteyttä, jonka puitteissa siitä tulee puhumisen, tallentamisen ja vaalimisen kohde. Kansanperinne voidaan periaatteessa ymmärtää ikään kuin neutraalisti kulttuuriperinteiden tai perinteisen kulttuurin synonyymiksi, jolloin sen tarkastelu ei edellytä sitoutumista mihinkään määrättyyn arvopositioon suhteessa kulttuuriin. Käytännössä kansanperinteen tutkiminen ja siitä puhuminen on kuitenkin arvovalinta. Kysymys on erityisesti kulttuurihistorian ja sitä koskevan tiedon arvosta, mutta myös kansanomaisen kulttuurin arvosta suhteessa esimerkiksi niin sanottuun sivistyskulttuuriin. Arvon ilmentämisen lisäksi kansanperinteen tutkimus on arvoa tuottavaa. Kansanperinteen arvoyhteys on yleensä liittynyt saksalaisen Herderin näkemysten mukaisesti kansallisvaltioon ja sen kansalliseen kulttuuriin, mutta myös etnisten ja kielisten vähemmistöryhmien kulttuuri-identiteettiin sekä paikalliskulttuureihin. Kansanperinteen tutkija sitoutuu
tutkimustoimintansa puitteissa sekä oman kansallisvaltionsa henkiseen ja aineelliseen kulttuuriperintöön että kulttuuristen vähemmistöjen ja paikallisyhteisöjen arvoon ja oikeuksiin. Tosin kansallisvaltion ja erilaisten vähemmistöjen keskinäinen suhde ei ole välttämättä tutkijallekaan ongelmaton. Kansanperinteen tutkimuksen arvoperusta on sinänsä helposti hahmotettavissa, mutta itse perinteen käsite on varsin monimerkityksinen ja siksi tutkimuksellisesti hankala. Kansanperinne ja varsinkin perinne ovat tutkimuskielen lisäksi myös arkipuheessa käytettäviä sanoja ja käsitteitä. Sekä arkipuheessa että kansanperinteen tutkimuksen tieteellisessä ammattikielessä perinteen käsitteellä tarvitaan sukupolvelta toiselle välittävän kulttuurisen tiedon siirtymisprosessia sekä niitä kulttuurisen tiedon ja osaamisen tuotteita, jotka sukupolvelta toiselle välittyvät. Perinne on tästä lähtökohdasta käsin yhtä lailla tietyn asian säilymistä ja säilyttämistä sukupolvien yli kuin tuon asian tunnistamista ja nimeämistä säilymisen ja säilyttämisen arvoisena. Näin perinne tulee määrittelyksi samalla kertaa sekä objektiivisesti että subjektiivisesti, sekä ulkoisesti havaittavana ilmiönä että kulttuurisen toimijan omaa toimintaa koskevana merkityksen antona. Kumpikin aspekti yhdistää perinteen ja kansanperinteen käsitteen tarkoitteen kulttuuriperinnön käsitteen tarkoitteeseen. Näistä voidaan puhua synonyymeinä, vaikka toisaalta tutkijoiden piirissä on käsityksiä, joiden mukaan perinteen ja kulttuuriperinnön välillä on laadullinen ero. Tammikuussa Joensuussa vierailut amerikkalainen folkloristi, antropologi ja museokuraattori Barbara Kissinger-Gimlet on määritellyt perinnön kulttuuriperinnön merkitysprosessiksi, joka antaa uhanalaiselle tai vanhentuneelle kulttuuriselle tuotteelle uuden elämän itsensä näyttelykappaleena. Kulttuuriperinnöksi nimetty on siis julkipano, uudelleen esitys, representaatio. Saksan Göttingenissä professorina toimivan Regina Bendixin näkemyksen mukaan kulttuurisesta käytännössä tulee omistuksellista juuri uudelleen esittämisen kohteena ja välineenä. Olen itse kirjoittanut, että omistuksellisuudessaan kulttuuriperintö on perinteen kanssa synonyyminen, kun taas nykyisin Skotlannissa työskentelevä etnologi Ulrich Kokel toteaa, että kulttuuriperintö on se, mikä ei enää ole perinteen prosessissa. Toisin sanoen, kulttuuriperintö on kuollutta perinnettä. Tässä tilaisuudessa on nimeltäksi lähtökohtana, että aineeton kulttuuriperintö on elävää perinnettä, ei kuollutta. Mutta mitä se perinne oikein on? Perinteeksi ja folkloristiikan piirissä folkloreksi yleensä mielletään toistuvat kulttuurisen toiminnan muodot, folkloristiikassa erityisesti tiettyyn sanalliseen ja poettiseen muotoon kiteytettävät suullisesti välittyvät ilmaukset. Sukupolvelta toiselle siirtyminen on tällaisen toistamisen ja toistumisen ajallista määrittämistä ja ehdollistamista. Tämän lisäksi perinteen tutkimuksessa hahmotetaan perinteeksi myös sellaiset tekijät, joiden katsotaan ylläpitävän tai edesauttavan toistuvia tai muuttumisissaan omaan historiansa viittaavia toiminnan muotoja. Nämä voivat olla esimerkiksi mentaliteetteja ja kulttuurisia malleja. Viime vuosikymmenen folkloristit ovat klassisiksi katsottujen folklorimuotojen lisäksi tutkineet ja analysoineet henkilökohtaista kerrontaa, jota ei pidetä perinteenä tai folklorina toistuvan tekstisisältönsä, vaan sisältämiensä ilmentämisessä kulttuurisesti jaettujen arvojen ja asenteiden vuoksi, mutta myös lajityypillisesti katsottujen ominaisuuksiensa vuoksi. Perinteeksi hahmottamisella ja nimeämisellä on näin ollen erilaisia perusteita. Perinteen käsitteen monimuotoisuus ja tutkimuksen hankaluus ilmenee erityisesti siinä, miten perinteeksi nimettyä arvioidaan ja arvotetaan sekä miten sen katsotaan suhteutuvan modernin käsitteeseen. Perinne ei ole aikaan kiinnittyvää vain sukupolvelta toiselle siirtymänä, vaan myös siirtymättömänä. Perinne säilyy, jatkuu, muuttuu ja kuolee, eli kokee kaikki organisen elämän muodot. Mainoskielessä perinne on vanhan jatkuvuutta, joka kytkeytyy ihanteellisella tavalla nykyhetkiseen innovaation ja uudistumiseen.
Vanha ja uusi elävät rinnakkain ja uusintavat kulttuuria juuri tällä rinnakkaisuudella. Yleisimmin ottaen perinne kuitenkin asettuu niin arkikielessä kuin perinteen tutkimuksen piirissä käsitteisesti uutta ja modernia vastaan. Perinne on sitä, joka ei jatku, vaan jää muutosten jalkoihin. Perinne väistyy modernin tieltä, kuten vanha väistyy uuden tieltä. Uuden ja vanhan erottelemista voi pitää yhtenä ihmisen keskeisistä kognitiivisista ominaisuuksista, mutta vanhan kutsuminen perinteiseksi erotukseksi modernista ei ole kognitiivinen ominaisuus, vaan moderniin aikaan paikannettava kielellinen ja diskurssiivinen piirre. Viimeaikaisessa kulttuuriperintökeskustelussa on korostettu perinteen jatkuvuutta modernissa. Katriina Siivonen on useassa yhteydessä asettanut kaksi perinnekäsitystä vastakkain. Perinne modernia vasten asettuvana ja modernia edeltävänä kulttuurina sekä perinne sosiaalisessa vuorovaikutuksessa elävänä, mennyttä toistavana ja uudistavana kulttuurisena prosessina. Edellisen määritelmä hän ilmoittaa olevan minun antama. Ja hän selkeästi torjuu sen. Tämä tapahtuu muun muassa lainaamalla kansantieteilijä Ilmar Talvea, jonka mukaan perinne on jatkuva olotila, joka yhdistää entisen nykyaikaan ja jatkuu tulevaisuudessakin. Perinne kuuluu olennaisena osana itse inhimillisen kulttuurin perusluonteeseen ja on siis ihmisen olemassaolon yksi perusta. Näin siis Talve. Olennaisin ero Siivosen esittämän kahden perinnemääritelmän välillä on se, että edellisen mukaan perinnettä ei modernissa ole ja jälkimmäisen mukaan on. Asian esittämistapa kertoo suoraan, että edellinen määritelmä on väärä ja jälkimmäinen on oikea. Tämäkin tilaus varmaan lähtee siitä, että perinnettä, varsinkin elävää perinnettä, on modernissa. Ymmärrän Siivosen esittämän vastakkaisuuden logiikan, mutta en tunnista siitä itseäni. Se, että perinne jatkuu modernissa, ei ole teoria modernisaatiosta eikä teoria kulttuurista, sen paremmin kuin se, että perinne ei jatku modernissa. Kysymys on muutoksen ja jatkuvuuden kuvaamisen tavasta ja sanallistamisesta. Perinne ja moderni ovat toisilleen vastakkaisia määreitä, ainakin jos ne ovat aikakategorioita. Ja ne ymmärretään vanhan ja uuden synonyymeinä. Se, mikä on vanhaa, ei voi olla uutta. Eli se, mikä on perinteellistä, ei voi olla modernia. Paitsi, että postmodernia se voi olla. Vaikka jokin perinne, eli vanha asia, jatkuisikin modernissa ajassa, sen tunnistaminen ja nimeäminen perinteeksi ilmentää käsitteellistä erottelua perinteen ja modernin välillä. Perinne erityistyy juuri modernin kontekstissa. Yhtäältä käsitteellisesti, mutta myös merkityksen kautta. Perinteen, siis tässä tapauksessa vanhan asian, säilyminen on merkki jostakin, jonka avulla voidaan kommentoida modernia ja siihen sisältyviä mahdollisuuksia, haluja tai haluttomuutta säilyttää perinnettä, siis vanhaa asiaa. Sama koskee perinteen tallentamista ja tutkimusta. Perinteeksi määritetyn kulttuurisen ilmauksen tallentaminen eriyttää sen ja tekee siitä modernia koskevan argumentaation välineen. Perinteen ja modernin monimuotoista suhdetta määrittää erityisesti kyseisiin käsitteisiin rakentua kertomuksellisuus. Yhtäältä moderni syrjäyttää perinteen, kuten uusi syrjäyttää vanhan. Toisaalta se, mikä syrjäytyy, alkaa näyttäytyä perinteisenä juuri syrjäytymisen takia. Käsitepariin sieltävä kertomus kutsuu kannanottoon muutoksen toivottavuudesta tai epätoivottavuudesta, modernin arvosta ja perinteen arvosta. Perinteen ja modernin ajallisen vastakohtaisuuden voidaan katsoa suhteellistuneen siinä mielessä, että perinteelle ja perinteen käsitteen käytölle on tullut entistä enemmän merkitystä ja arvoa subjektiivisesti määritettynä modernina kulttuurisena pääomana. Kansanperinne on vanhastaan tarkoittanut monisäätyisen ja monikerroksisen vähitellen modernisoituvan yhteiskunnan kouluja käymättömän väestön osaan henkistä kulttuuria, jonka on katsonut välittyneen suullisesti ilman järjestyneitä kulttuuriinstituutioita. Modernisaation myötä tällainen folklore on hävinnyt, mutta tämä ei ole tarkoittanut kansanperinteen symbolisen merkityksen häviämistä tai käsitteen katoamista.
Päinvastoin käsite on saanut uutta sisältöä moderniin aikaan sisältyvistä tai sellaisiksi tulkituista kansanomaisuuden ilmauksista. Löytyvät nämä sitten populaarikulttuurista, internetistä tai sosiaalisesta mediasta. Voidaankin sanoa, että on perinne modernin vastakohtaa tai modernin sisältyvää historiallista jatkuvuutta, muinaisuuden monumentti tai arjen toistuvuutta. Se on joka tapauksessa moderniteetin tuottamisen väline, myös modernin uusintamista. Vaikka perinne ja moderni ovat usein aikakategorioiden vastakkaiset, perinteen tutkimus ei minun näkemykseni mukaan rakennu perinteen ja modernin erottelusta, vaan niiden samanlähtöisyydestä. Perinne on subjektiivisesti määritellen sitä, mikä koetaan ja nimetään perinteeksi. Ja tämä kokeminen ja sen mukainen perinteen nimeäminen on modernia kielenkäyttöä osana modernia yhteiskunta- ja historiapolitiikkaa. Tämä tarkoittaa, että kun perinteen käsitettä sanotaan määriteltävän, kysymys ei ole varsinaisesti määrittelystä, vaan luonnehtimisesta sekä asioiden arvottamisesta. Perinteen käsitettä sovelletaan luokittelevasti ja kuvailevasti valittuihin ilmiöihin. Samalla tehdään eroja sen suhteen, mihin ilmiöihin sitä sovelletaan ja mihin ei. Nyt lähdin vähän eteenpäin. Perinteen tutkimusoppiaineessa valmistui juuri tänä keväänä pro gradu-työ, jossa tarkasteltiin perinne-sanan esiintymistä kulttuurisena kategoriana sanomalehdissä. Tiina Johanssonin kirjoittamassa tutkielmassa perinne kulttuurisena kategoriana tarkoittaa, että siihen liittyy kulttuurista tietoa, eli yhteisesti jaettuja tunnuspiirteitä ja merkityksiä. Perinteen tunnuspiirteiksi Johansson löytää yhteisöllisyyden, jatkuvuuden, pitkäkestoisuuden ja periytyvyyden. Hän korostaa, että perinteille annettavan korkean arvon taustalla ovat perinteeseen kytkeytyvä sukupolvelta toiselle siirtyminen sekä yhteys menneisiin aikoihin. Perinne on myös arvoa, joka liittyy moraaliseen järjestykseen, eli käsityksiin oikeuksista ja velvollisuuksista. Perinteestä puhutaan arvoihin ja normeihin viitaten ja siten kulttuurimme moraalista järjestystä näkyväksi tekemällä. Johanssonin mukaan perinnekategorian käyttäminen osana sanomalehtitekstiä toimii rutiininomaisena kulttuurisen moraalijärjestyksen ylläpitäjänä. Johanssonin keskeinen kysymys on, miten perinteistä sanomalehdessä puhutaan, mihin aiheisiin se kytketään ja millaisena se kuvataan. Hän vastaa tähän erittelemällä aineistosta löydettävät perinteen puhettavat, eli diskurssit. Diskurssianalyyttinen tutkimusmenetelmä on tässä sanalähtöistä. Perinnettä koskevissa sanallisissa tekstiympäristöissä verbit ilmaisivat viittä eri toiminnallista ominaisuutta. 1. Pysyvyyttä, 2. muutosta, 3. katoamista, 4. jatkamista, 5. vaalimista. Pysyvyyttä ilmaiset verbit ovat elää, säilyä, kukoistaa, jatkua, olla. Muutosta ilmaisevat verbit ovat muuttua, poiketa, uudistua, irtautua, yhdistää. Katoamista ilmaiset verbit ovat kadota, päättyä, katketa, hiipua, ajaa ahtaalle. Jatkamista ilmaisevat verbit ovat jatkaa, siirtää, ylläpitää, pitäytyä, seurata. Vaalimista ilmaiset verbit ovat vaalia, säilyttää, tallentaa, huolehtia, kunnioittaa. Adjektiivit puolestaan ilmaisevat ikää ja ajallista kestoa, pitkä, vanha, jokavuotinen ja niin edelleen. Okay. Näiden pohjalta Johansson hahmottaa aineistotaan 4 erilaista perinteen diskurssia. 1. Elävä ja oleva perinne, 2. huolettava perinne, 3. uhattu perinne ja 4. haitallinen perinne. Elävä ja oleva perinne tarkoittaa diskurssia, jossa perinne nähdään kuuluvan luonnollisena osana ihmisten elämään ja olevan olemassa ilman erityistä toimenpidettä. Tämän Johansson erottaa huolettavan perinteen diskurssista, jossa perinteen säilyminen vaatii aktiivista toimintaa. Uhatun perinteen diskurssissa korostuu huoli perinteen katoamisesta ja muuttumisesta. Haitallisen perinteen diskurssissa perinteen toivotaan katoavan ja muuttuvan. 4 Johanssonin perinnediskurssin kategoriasta 2 on helposti rinnastettavissa kulttuuriperinnön käsitteeseen. Huolettava perinne ja uhattu perinne.
Voidaan keskustella siitä, onko elävä ja oleva perinne kulttuuriperintöä, jos se vain on, eikä se aiheuta toimenpiteitä. Aineeton kulttuuriperintösivusto korostaa juuri perinteen huoltamista ja vaalimista. Uhanalaisuus ei kuulu elävään perinteeseen, eikä varsinkaan perinteen haitallisuus, paitsi että haitallisuus on toki näkökulmakysymys. Johanssonin työ, jos mä saan pikkasen jatkaa vielä tästä. Johanssonin työ omalta osaltaan osoittaa, että perinteen tutkimus yliopiston oppijana ei ole samassa roolissa elävän kulttuuriperinnön suhteen kuin jokin muistiorganisaatio. Yliopisto-opetuksen puitteissa voidaan opettaa kenttätöitä, haastattelua, tallentamista ja arkistointia, mutta varsinainen tehtävä on opettaa aineistojen analysointia ja analysoinnin kautta osallistua akateemisen ja kansainväliseen teoreettis-metodisen keskusteluun ja sitä kautta tuottaa yhteiskunnallisesti merkittävää tietoa. Kuporen elävä aineeton perintöhankkeen loppuraportin alkusanossa todetaan, aineettoman kulttuuriperinnön näkyväksi tekemisen yksi työväline on luettelointi. Ymmärtääkseni luettelointi ja kartoitus ovat tämän tilaisuuden yksi keskeinen ajatus. Itse näen luetteloinnin, kartoituksen ja inventoinnin erityisesti muistiorganisaatioiden tehtäväksi, mutta yliopistollinen oppiaine voi hyvinkin olla yhteistyössä muistiorganisaatioiden kanssa, tuoden tietenkin mukaan kriittisen ja refleksiivisen tutkimusotteen, jossa luettelointi ja kartoitus asettavat itsekin tarkastelun kohteeksi. 4. vuosisataa sitten perinteen tutkimusoppiaineessa valmistui väitöskirja matkailuhankkeesta, jossa rakentiin Pohjois-Karjalan Hoidolan kylään Korpiselkätalo ortodoksien karjalaisuuden ja sen perinteisyyden kuvaksi. Katriina Petrisalon 2011 julkaistussa, ei se ollutkaan 4. vuosisata, anteeksi, laskin väärin, 11, tai siis oli 2001 julkaistussa teoksessa menneisyysmatkakohteena korostuu näkemys, jonka mukaan matkailukohteen mainonta perustui epäaidolle perinteelle, sellaiselle karjalaisuudelle ja ortodoksisuudelle, jota Hoidolan oma väestö ei tunnistanut omakseen. Matkailuteollisuus myi siis kohdetta väärällä perinteellä, jolla ei ollut minkäänlaista yhtymäkohtia todelliseen menneisyyteen. Petrisalon tutkima matkailuprojekti halusi panna esille kulttuuriperintöä, joka ei ainakaan tässä tapauksessa ollut sama asia kuin paikallinen arkitodellisuus. Petrisalon työssä perinteen tutkimus paikantui matkailutoiminnan ja matkailuteollisuuden kriittiseksi tarkasteluksi. Tämä ei ole kaukana niistä teoreettisesti orientoinnista lähtökohdista, joiden mukaan kulttuuriperinnön kategoria on väline representoida ja kulttuuria ja tuotteistaa se, ja sitten etäännyttää se arkikäytännöistä. Haluaisin kuitenkin muistuttaa, että amerikkalaisessa public folklore-toiminnassa tutkija pyrkii tutkimansa kulttuuriyhteisön ja sitä koskevan hallinnoinnin ja yhteiskuntapolitiikan välittäjäksi. Tavoitteena on tukea yhteisen jäsenten toimintaa oman toimijuutensa sekä omien elinkeinojensa ja kulttuuristen käytäntöjensä säilymisessä. Eli tukea elävää kulttuuriperintöä arjen tasolla. Tämä teoreettis-pragmaattinen lähtökohta omasta puolestaan muistuttaa, että kulttuuriperintöpuheen luonne kartoittamisena ja luetteloiden tuottamisessa on oltava hedelmässä ja refleksiivisessä suhteessa sekä tutkimukseen että niihin yhteisöihin, joihin kulttuuriperintöä luottava tutkija ja tallentaja katseensa suuntaa. Tämä tilaisuus osoittaa hyvin, että näin onkin. Kiitoksia.